No niin, täällä mennään taas. Kyläkoulun kuntosalilla. Siis on kyllä nyt taas semmonen niin joulunen ja rauhallinen fiilis, kun täällä kävelee eikä ristin sielu on missä. Täällä on kyllä se, että ei ole aina ihan kartalla, että missä päin täällä menee, mutta kunhan painelee eteenpäin. Mutta täällä ei tosiaan toimi se, että ei kysyvä tieltä eksy, koska täällä ei ole vastaantulijoita. Onhan nämä maisemat niin kuin upeat täällä. Ei ihan Helsingistä löydy tämmöisiä lenkkipolkuja. Thank you.